Mulla on tullut nyt ilmainen täysin maksuton treeniohjelma, 12 viikon voimanparannusohjelma. Ja saat sen ladattua itsellesi täysin maksutta. Mä kerron tässä videossa lyhyesti sitä ohjelmasta. Ja moro! Elikkä mulla on tosiaan tehnyt tämmösen 12 viikon, mä sanon sitä voimapodausohjelmaksi sen takia, koska se keskittyy voiman hankkimiseen erityisesti kolmessa isossa liikkeessä, eli kyykky, penkkipunerus, maastaveto. Ja sen takia podaus, koska siellä tehdään kumminkin body-tyylistä reeniä, ja kyritään myös hankkimaan lihasmassa, eli sillä saadaan periaatteessa voimaa lihasmassa. Ja tää pohjautuu semmoiseen periaatteeseen, että ohjelma, mitä itse on reenannut hyvin pitkään suurimman osan omasta kuntosaliurasta ajasta. Herra Jumala, mitä tuo? Ei se on harakka. Eli mitä on itse reenannut suurimman osan omasta reeniurasta. Eli kelle tämä ohjelma soveltuu? No oikeastaan mä sanon, että soveltuu semmoisille, jotka on oikeasti valmiina tekemään todella töitä. Ei halua laiskotella, vaan tekee niinku oikeasti duunia siellä salilla ja jaksaa tehdä nämä reenit niin kuin on lukee tässä ohjelmassa ja pitäytyy tässä ohjeessa, mitä tässä ohjelmassa annetaan sulle. Ja niissä raameissa. Eli ensinnäkin yksi sääntö, mikä mulla on se, että isoissa liikkeissä kyykky, penkki, maastaveto ei mennä ikinä failuren asti. Eli käytännössä kun siinä tehdään, siinä on vaikka 5x5 sarjat tässä ohjelmassa, niin se viiden sarjan viimeinen toisto tulisi olla yhtä kevyt kuin ensimmäisen sarjan ensimmäinen toisto. Eli se saa nopeasti hyvällä teknisellä suorituksella vaikka se penkkipunnerus liikkeelle ja tekniikka pysyy hyvänä ja saa räjähtyttä nopeutta. Niin tällä tavalla me kehitään maksimaalisen paljon sitä voimaa. Ja se lihasmassan kasvatus tulee sitten näistä muista liikkeistä, ei näistä isoista liikkeistä niinkään paljon suoranaisesti. Vaan me pyritään kasvattamaan sitä voimaa, koska voima kasvaa parhaiten silloin, kun me ei vietä failuren asti liikkeitä. Samoin tässä ohjelmassa on otettu huomioon, kun on 12 viikon, niin on niinkö kevennysviikot, joka tulee viikolle 6 suurin piirtein tässä ohjelmassa. Ja lisäksi pieni kevennys ennen näiden uusien maksimien kokeilua. Eli tämä ohjelma niinkö piikkaa periaatteessa, eli niinkö pikkuhiljaa nousee koko ajan ne painot siinä näissä isoissa liikkeissä. Ja samoin pyritään nostamaan myös pienemmissä liikkeissä sarjapainoja. Ja lopulta sillä viikolla 12 kokeillaan sitten uudet maksimit. Ja mä voin luvata, että jos sä noudat tätä ohjelmaa, niin todennäköisesti tulee erittäin suurella todennäköisesti tulee nousemaan ainakin tuloa. Mutta lupaan sen, että myös muutkin tulokset nousee kuin ainoastaan nämä kolme isoa liikettä. Eli tämä ohjelma on toteutettu kolmijakoisena. Eli tässä on niinku käytännössä jalkatreeni, sitten on niinku yläkroppatreeni, jossa tehdään enemmän niinku rintaa, ojentajia ja käsiä. Sitten on myös niinku selkätreeni, jossa tehdään maastavetoa myös. Eli jokainen näistä reenistä, se on 4 reeniä viikkoon, niin lähtee tämmöisellä isolla liikkeellä. Eli ensimmäisenä lähtee niinku kyykkö yhtenä päivänä, sitten yhtenä päivänä on penkkipunnerus, yhtenä päivänä maastaveto. Ja sitten neljännenä reeninä on toinen penkkitreeni. Miksi penkki tehdään kahdesti viikkoon oikeastaan on se syy, että koska se palautuu nopeammin kuin esimerkiksi kyykky. Ja sen lisäksi tässä ohjelmassa on ilmoitettu toistot. Sillä on hyvin yksinkertaiset ja sarjat sillä, että se on sarjat kertaa toistot. Ja jostakin muuta huomioita on, niin mä oon yleensä aina kirjoittanut sen, että elä vie vaikka failureen tai että tee vaikka toisto tällä määrällä tai tällä prosentilla, mutta se on hyvin yksinkertaisesti purettu tähän ohjelmaan. Ja lämmittelysarjat ei kuulu tosiaan näihin sarjoihin, mitä tässä ohjelmassa mainitaan. Ja tosiaan se on yksi avain menestykseen, mikä tässä ohjelmassakin lukee, on se, että älä ikinä missaa yhtään toistoa isossa liikkeessä. Eli jos sä meet failureen vaikka, jos ohjelmassa lukee 5x5, ja sä tiedät se kyykyn sillä tavalla, että sulla ei tulekaan enää se 15, niin silloin sä oot tehnyt väärin. No okei, elää mene paniikkiin siinä, ei se mitään hätää on, mutta pyri valittamaan se paino sillä tavalla siihen isoon liikkeeseen, vaikka kyykkyyn tai penkkipunnerukseen tai maastavetoon. Että sä tiedät, että sä tulet saamaan sen, lukeeko siinä ohjelmassa 4x7, 5x5 tai 6x4. Mutta jos sä valitet liian pienen painon, sä huomaat, että on ihan liian pieni, niin voit nostaa sitä painoa pikkuin seuraavaan sarjaan. Mutta pyri kumminkin siihen, että viimeinen toisto liikkuisi yhtä hyvin kuin ensimmäisen sarjan ensimmäinen toisto. Ja nostotekniikat pidetään tosi hyvänä. Ja tosiaan tässä ohjelmassa puhutaan apuliikkeistä ja pääliikkeistä, tai näistä isosta liikkeistä. Eli apuliikkeellä viitataan niin kuin näihin liikkeisiin, jotka tulee tämän pääliikkeen, ison liikkeen jälkeen. Samoin siinä ohjelmassa on muutama linkki mun tekemiin YouTube-videoihin, joista käydään esimerkiksi maastavedon ja penkkipunneruksen tekniikkaa, että saadaan ne kuntoon. Ja eipä siinä muuta, siinä on ohjelma sitten 12 viikkoa, joka viikko on selvät sarjat, selvät toistot, selvät liikkeet. Ja ennen kaikkea olisin kiitollinen, jos vaikka otat ohjelman käyttöön, vaikka täkäät mut johonkin siihen ohjelmaan tai
kerro vaikka friendille, että on hyvä ohjelma eikä maksanut yhtään mitään. Niin olisin tosi kiitollinen tästä. Ja pistä mulle kommenttia, viestiä tulemaan, mitä tykkää tästä ohjelmasta. Ja ennen kaikkea, jos tulee yksi kysymys, niin pistä mulle kysymys tästä ohjelmasta tulemaan, niin mä vastaan mielellään tähän ohjelmaan liittyviin kysymyksiin. Tai johonkin muuhunkin, mitä sä ikinä haluatkaan tietää. Mutta pidemmittä puheitta, tää oli tämmönen esittely vielä tästä ohjelmasta. Lataahan ohjelma, kuvauskentässä on teksti tähän, missä löydät sen linkki tähän ohjelmaan. Niin ei muuta kuin ensi videoon, muista get it done. Motivaatio syntyy tekemistä, motivaatio ei synny itsestä. Se ei synny sohvan pohjalta sitä keräämällä, vaan syntyy sitten, että saat tekemään asioita, jolloin sit haluaa, etkä enää voi lopettaa. Ja ensi videoon, moi!